Kestävä on haastanut Forssan kaupunginjohtajana Sami Sulkon osallistumaan vegaaniviikkoon. Ollaan saatu Sami Sulkko tänne vegaaniselle lounaalle, joka käytiin tuossa äsken lohmastamassa. Ja nyt sitten palataan teemaan muutamien kysymysten muodossa. Eli tosiaan nyt viikolla 11 Forssassa ja Mustialassa Hamkin ruokaloissa tarjotaan kasvisvaihtoehtoa täysin vegaanisena viikon ajan. Ja tapahtuma näkyy sitten myös Forssan yhteistyökumppaneilla, esimerkiksi ravintoloissa Köökki ja Vanha Värjäri sekä Jokioisten leipomossa tarjousten muodossa. Tervetuloa, kiitos kun olet päässyt haastatteluun ja lounaalle. Kiitoksia kutsusta. Miten yleensä olet näin kasvisruokaa syönyt tai mitä siitä noin ajattelet? No, on hyvin kaikkiruokainen, että on hyvin laajalla kirjolla syönyt, enkä aina niin terveellisesti ja monipuolisesti, vaikkakin nyt viime aikoina on ruvennut kiinnittää enemmän huomiota siihen, että lautasella olisi enemmän kasviksi. Aivan. Jotenkin tämä ehkä vegaaniviikko vastaa myös siihen tavoitteeseen. Kyllä mä lähtökohtaisesti olen syönyt hyviä kasvisruokiakin, niin kuin tänään esimerkiksi tuossa lounaalla, että mulla ei ole minkäänlaista semmoista niin kuin henkistä estettä sille. Ja päinvastoin, että ne on aina myöskin monesti myös uusia kokemuksia itselle ja suhtaudun hyvin avarakatseisesti. Niin, oletko miettinyt kasvisruokavaliota näin ilmastovaikutusten kannalta, että oletko niihin miten perehtynyt tai törmännyt? No siihen isoon kuvaan tietenkin on törmännyt monessakin eri yhteydessä ja erilaisiin arvioihin niin kuin globaalista vaikutuksista ja sitten tietenkin tähän sekä kasvistuotantoon että muuhunkin elintarviketuotantoon, niiden kanssa on joutunut olemaan nykyisen työnkin kanssa tekemisissä, kun ollaan keskellä niin sanotusti viljasuomia. Sivusitkin jo lounasta. Miten maistui tämä vegaaninen lounas? No mun mielestä oli oikein hyvä makuinen, että niitä voisi syödä useamminkin. Viikon pohjalta olen itsekin vähän enemmän lähtenyt tätä asiaa selvittämään, niin käsitykseni on, että vegaanisuus on niin kuin suosio kasvamassa. Varmaan on näin ja sitten sen huomaa, kun liikkuu varsinkin tässä eteläisen Suomen alueella, että ne valikoimat on monipuolistunut ja mitä enemmän sitten tulee kokemuksia ja on tuoreita raaka-aineita hyvin saatavilla, niin sitä matalammaksi se varmasti kynnystä vie. Mutta melko varmasti voisitte todeta, että kaikkialla Suomessa ei ole yhtä hyvä tilanne kuin Etelä-Suomessa, että se vaikuttaa kuitenkin aika paljon, minkälaista kokemusta on ja minkälaisia raaka-aineita on saatavissa. Kasvisruokavalio, mutta jos siitä vielä vähän pidemmälle tähän vegaanisuuteen, niin ilmastovaikutukseen nähden niin on aika hyviä vaikutuksia, että jos tavallaan ei pelkästään lihan vähentämiseen keskity, vaan ottaa siihen myöskin nämä kananmunien poistuminen ruokavaliosta ainakin jossain määrin ja maitotuotteiden korvaaminen jollain muulla vaihtoehdolla, että siitä on niin kuin selkeä vielä ilmastoetu sitten hyppäys parempaan suuntaan. En itse halua sillä tavalla lähteä luokittelemaan, että onko joku nimenomaan oikein ja väärin. Että meillä on tärkeä asia etenkin tälläkin alueella, että meillä on lähellä tuotettuja elintarvikkeita muutakin, mutta mä ymmärrän oikein mainiosti ja arvostan niitä, ketkä haluaa omilla valinnoillaan vaikuttaa ilmastonkehitykseen ja myöskin siihenkin vaikuttaa, että miten läheltä esimerkiksi oman lautasen annokset tulee. Että siinä niillä kaikilla logistiikkaketjut lyhenee, niin vaikutetaan myöskin ilmaston tilanteeseen. Ja varmaan on niin, että väestönkasvu maailmassa ja kulutustottumukset ja tarpeet niin muuttuu aika dramaattisesti. Ja näissä ollaan aika perimmäisten kysymysten äärellä, kun kysyä niinkin päin, että miten näillä valinnoilla, että jos ei halua olla vegaani tai ottaa kantaa sillä tavalla, niin niilläkin valinnoilla, mitä muussa ruokailutottumuksessaan tekee, niin voi myöskin vaikuttaa. Ei ehkä samassa määrin ilmastonmuutokseen, mutta kumminkin merkittävästi. Ja samalla mä näen itse äärimmäisen tärkeäksi asiaksi näissä sen, että miten kotimaisuusastetta ja kotimaisuutta pystyttäisiin parantamaan, koska se tavallaan jää elinvoimaksi sitten Suomen sisälle, auttaa kehittää niitä edelleen niin, että
saadaan enemmän irti ja sitten se hyvinvointiulottuvuus tulee vielä tänne, että jokainen tavallaan tuote, mitä me ostetaan muualta tuotua, niin silloin se rahakin lähtee täältä pois. Olen itse melko varma, että tullaan näkemään vielä tulevaisuudessa semmoinen aika, kun eletään digitalisaation ja älypuhelinten aikaa, jossa kuluttajat alkaa edellyttämään, että on pystyttävä jäljittämään, mistä se porkkana on ruokapöytään tuotu. Ja siinä voi olla ihan realismia sekin, että luetaan vaikkapa kännykällä pakkauksen QR-koodi tai muu tunniste ja nähdään, että se on sieltä ja sieltä tilalta lähtenyt ja siitä ja siitä erästä, ja voidaan vielä tarkentaa, että minkä tyyppisiä lannoitteita on mahdollisesti käytetty, jos on. Niin, ehkä käytetään niitä muutamaa kasvista, vaikka tarjonta olisikin itse asiassa aikamoinen, että ehkä semmoinen perustietämys ja tuntemus nostaisi sitä käyttöastetta. Tai sitten jos ajatellaan Forssan kaltaista aluetta, niin mä nostaisin vielä semmoisen vähän laajemman näkökulman, että kun meillä on Suomen pisimmälle meneviä kiertotalouden teollisia symbiooseja, joka siis tarkoittaa sitä, että meillä on monessa tuotannonalalta lähes täysin suljettu kierto, niin siihen kiertotalouskonseptiin, kun saadaan vielä kasvihuonetuotantoa mukaan, niin, joka käyttää bioenergiaa lähteenä, niin meillä on periaatteessa mahdollisuuksia vaikka mihin. Olisiko mahdollista nimenomaan tällä vegaaniudella lähteä liikkeelle, vaikka kasvisruokaa voidaan tavallaan panostaa, ja siihen on Forssalla varmaan niin kuin, se olisi ehkä hyödyllistä, kun tätä potentiaalia riittää, mutta miten tämä vegaanius, että olisiko sitä mahdollista lähteä viemään eteenpäin? No mä näkisin niin, että osana tätä kehittämiskuviota kyllä, ja niin kuin mitä tuossa alussa todettiin, niin on tärkeää, että me saataisiin myöskin terveyden edistämisen näkökulmasta terveellisiä ruokavalioita edistettyä, ja sitten uskon, että se yhdistettynä hankintaosaamiseen ja lähiruuan suosimiseen kanssa, niin ne voi olla hyviä yhdistelmiä, mutta pitää muistaa, että me ollaan kuitenkin alueella, jossa on lähellä tuotettavia elintarvikkeita muitakin kuin kasviksia, mutta mä näen niin kuin osana tätä samaa kiertoa, vaikkakin olen tiedostanut ja tiedän kyllä tämän globaalin ilmastonmuutoshaasteen, mutta yksi iso osa sitä haastetta on tämä logistiikka. Kaikki ei tule koskaan olemaan vegaaneja, mutta se on hyvä tiedostaa, että ne on tärkeitä valinnanpaikkoja, ja erityisen tärkeä valinnanpaikkoja on se, että käytetään lähellä tuotettuja kasviksia. Silloin tämä koko kierto saadaan toimimaan parhaillaan. Sitran resurssiviisaushankkeesta. Eli onko sen tiimoilta tarkoitus lisätä Forssassa hiilineutraaliuden saavuttamiseksi kasvispainotteisuutta mahdollisesti? No kyllä tietenkin me valmistellaan parhaillaan omaa tiekarttaa, millä tätä omaa resurssiviisaushanketta Forssan osalta toimeenpannaan, ja meillä on siellä eri osa-alueita, jotka menee aika hyvin yksi yhteen meidän oman strategisen suunnittelun kanssa. Se julkisella sektorilla, kun hankintalaki ohjaa toimintaa, niin oleellinen asia on sitten, minkälaiset on hankintaa ohjaavat säännöt ja strategiat ja periaatteet. Ja niissä tämä hiilineutraalisuusnäkökulma ja kestävä kehitys tulee keskiöön. Ja sittenkin tärkeitä asioita on, että toimitaan verkostojen kanssa, mitä on olemassa, niin sillä tavalla, että kannustetaan muitakin ryhmiä ottamaan ekologisesti kestäviä askeleita hiilijalanjäljen vähentämiseksi, päästöjen pienentämiseksi ja jätevirtojen lopettamiseksi. No on ihan varma, että me varmaan tullaan arvioimaan sekin, että pystyttäisiin myöskin HAMKilla ja opiskelijoilla olevaa osaamista hyödyntää siinä, kun mietitään, että miten näitä hankintaprosesseja voitaisiin kehittää, koska niihin liittyy myöskin sitten uuden oppimisen näkökulmaa ja näkökulmaa, mikä niin kuin innovaatio, siis hankintojen innovaation mielessä olisi monistettavissa muuallekin. Ja pyörää ei tarvitse keksiä uudelleen, että esimerkiksi Jyväskylässä on aika hyviä kokemuksia aika pitkällekin menevistä ratkaisuista, ja se mikä Suomessa on yksi iso haaste, niin on se, että miten hyviä kokemuksia saataisiin monistettua muuallekin ilman, että sitä pyörää tarvitsee aina keksiä uudestaan.
laittanut tänne tämmöiset mykkäelokuvafestivaalit, niin olisiko mahdollista näiden tapaan saada joku rinnalle ehkä jatkuva tapahtuma ehkä tästä vegaaniviikosta? Mun mielestä vegaaniviikko on ihan hyvä tapa herätellä ihmisiä pysähtymään miettimään omia kulutustottumuksia ja sitä, että kuluttaja on kuitenkin kuluttajana kaikkein isointa ohjausvaltaa käyttävä toimija. Että on helppo huudella monesti eduskuntaa ja Euroopan parlamentin, että pitäisi tehdä sitä ja pitäisi tehdä tätä, kun taas aika moni laiva kääntyisi jo pelkästään niillä valinnoilla, mitä niin kuin kansalaiset kuluttajina tekee. Ja kaikki, millä näitä asioita voidaan herätellä laajempaan yhteiskunnalliseen keskusteluun, niin on mielestäni tärkeitä asioita. Mielenkiintoinen tapa vähentää ruoan ilmastovaikutuksia, eli ruokahävikkikokeilu. Onko missä tilanteessa tällä hetkellä Forssan kaupungilla? Meillä on tehty sitä valtuustoaloite, jonka pohjalta sitä on selvitetty, ja se on käytännössä Loimijoen kuntapalvelut Oy:llä, joka siis vastaa meidän ruokahuollosta, niin otettu huomioon ja ne kehittää sitä edelleen, että miten siinä voidaan toimia. Mutta ero meillä mun käsityksen mukaan moneen muuhun on ollut se, että sen niin kuin päivittäin käyttämättä jäävän osuus on suhteessa aika vähäinen, että ne on onnistuttu aika hyvin optimoimaan tällä hetkellä. Tietenkin parantamista varmasti on, mutta näistä on aivan erinomaisia esimerkkejä Jyväskylästä ja muualta, että se kuitenkin on pahin mahdollinen tilanne, että jos joudutaan heittämään käyttökelpoista ruokaa pois. Jos jossakin voidaan sitä ruokaa myydä edullisesti jollekin kohderyhmälle, niin se ei ole välttämättä se paras ratkaisu sitten toisen tyyppisellä paikkakunnalla, vaan ne pitää aina hakea tapauskohtaisesti. Kiitoksia paljon haastattelusta. Olisiko vielä jotain terveisiä mahdollisesti katsojille, mitä haluaisit sanoa? No ei muuta kuin että rohkeita avauksia ja ottakaa näitä vakavasti, että tulevaisuus kuitenkin rakentaa sillä tavalla, että pystytään rakentamaan sellaisia edellytyksiä, että Suomessa pärjättäisiin ja toimittaisiin kestävällä tavalla. Teette tässä hyvää työtä.